hiti. Tehti hyvin. Hyh, täällä on kuuma. Kuuma täällä on. Mä olin haastavaa. Täällä on kuuma. Miksi täällä on ilmastointi ja helvetin miksi kuuma? Miksei täällä oo ilma? Siis mäkin ihmettelen, että miksei sitä täällä oo. Mun ihmisetkin valehteli tuon bussissa, että monsibussissa, että oli kumma. Valehteliks? No ne, yks tuli sanoa mulle, että pitäis kääntää sen vähän pienemmälle tai kylmemmälle. Niin, täällä on niin kumma. Tulee enemmän ihmisiä. Paljon. Täällä vaan odottaa hetken. Täällä vaan tasantaa aikataulua. Täällä vaan tasaa aikataulua myöhäistä. Täällä mä aina tasaa tässä aikataulua. Olipa hyvä. Hyvä, että päästiin. Hyvä, että päästiin samaan bussiin. Matka jatkuu. Punainen valo. Onneksi me ei olla kauan. Jos meillä tästä ei ole pitkää matkaa. Onneksi ei oo. Montaks tästä on pysäkkejä? Kuinka monta tästä on pysäkkejä? Tästä on pysäkkejä niinku. On, tässä on niinku. Voisko jotain? Mä en muista tästä. Et onneksi meillä ei oo kovin pitkä matka. Onneksi meillä ei oo. Tästä meillä on vammaa. Onko muutama pysäkki, vaan kolme pysäkkiä. Tää matka kehä ykkösellä. Kehä ykkösen meillä on vaan 5-6 pysäkkiä, 7 pysäkkiä. Siellä on vaan 5. Ehkä 90 pysäkkiä. 9 pysäkkiä. Meillä on. Vois käydä, onko siellä itikses Bangkok 9? Ei, mut siinä Kallios vaikka siitä. Mennään no. Metrolla vaikka. Sekin olisi, se olisi kiva käydä. Paljon se leffa on? Puolitoista tuntia. Joo, se alkaa vähän yli 5, kun siinä on mainoksia. Niin vähän yli 5. Ootas nyt. Mä luulen. Mä
oot sä loppu ennen 7 varmaan. Se leffa. Eikö se on se 1.5 tuntia? 1.5 tuntia. Joo. Missä me nähdään Henna? Nähdäänkö me siellä Itiksessä vai siellä metrasmalla? Me nähdään Itiksessä, Henna, Itiksessä. Siellä Finkin. Niin Finkin edessä, että mennään, joo. Yes. Ja sitten me voidaan jäädä myös yksi pysäkki aiemmin pois. Tai sitten mennään, jäädään päättärille pois. Joo, onks tää päättää se Itäkeskus? On. Voidaan päättäritkin. Tämä oli hyvä. Tämä oli hyvä, 15.16 että... Tämä on hyvä, 15.16 tuli bussi ja... 15.31 tuli. Tää oli varmaan vähän myöhässä. Tää on bussi. Niin. Mitä nyt on? Kiva mennä leffaan. Kiva, munkin mielestä on kiva päästä leffaan. Kuuliks sä tän vihellyksen? Oliko äiti ja isä kotona vai? Ei ollut kotona, ne on töissä. Ilo oli kotona. Ilo oli kotona. Mitäs teit sen kanssa? Ei mä, tai siis, paitsi oli toi Ilo oli luontokoulussa, mä söin välipalan. Ja sit mä... Ai Ilo oli luontokoulussa? Ai niin, se on luontokoulussa tänään. Aa. Ei se ollutkaan kotona? Ei ollut. Sä söin pikku välipalan ja... Söin ja sit mä niinku lähdin. Ja sit sä lähdin. Mä lähdin. Et sä kauan ollut? En ollut kauan. Missä kanssa sä lähit kotoa? Mä lähdin kotoa joskus 10 yli. Et ollut kauan? En Katoinko se vaan reitti vaan? Mä katoin bussin 7.4. Ja 5.6.2. Joo, mä katoin, että tulee kätevästi. Hyvä, kun pääs tällä bussilla. Sama bussi. Hyvä, kätevää, kun pääs. Me voidaan mennä vaan koko 9 ravintolaan syömään. Se olisi kiva. Se olisi kiva, vaikka se vaan koko 9. Me voidaan mennä vaan koko 9 ravintolaan syömään. Se olisi kiva, se vaan koko 9.
kanssa tehtiin, että satunnaisena pelataan näin. Niin, ja sitä hankkeita on siellä Lissabonissa, niin syyskuussa. Syyskuun puolivälin on varmaan hyvä, että meillä se tehtiin. Onpas taas pitkät palas. On kyllä pitkä. Täällä on vähän ruuhkaa. Täällä on kehää. 5-4 me perässä. Bussi 5. On täällä ruuhkaa. Kehä 1 seiso. Ja eli ei seiso. Mitä vähän se? Kovaani. Me ollaan ruuhkassa. Ruuhka. Täällä on iltapäivän ruuhka. 4 iltapäivän ruuhka. Kova ääni. Mopo. Ei ole. Ei ollut mopo. Ai moottori. Oli moottoripyörä. Aa, se juna menee Lahteenpäin. Tää juna liikkuu. Lahteenpäin junottelee. Tai Lahteenpäin. Se on Lahdenpäin. Lahdenpäin on hirveen jono. Tää yrittää tukkea tuohon. Tosi parkaistalle. Täällä on ruuhka. Seisoo liikenne. Tänne päin ei ihan, tänne päin ei seisoo liikenne. Se on vaan tää pätkä, mikä tässä on, niin seisoo liikenne. Joo, Lahdenväylä ihan seisoo. Tai seisoo liikenne. Pysähtelee vaan. Tää liikenne. Ei se tänne päin se oikein seisoo. Tää ramppi vaan seisoo. Tää rampista on vaan tää jonot seisoo. Tässä on vaan liikennevalas. Tää on vähän jono. Aika pitkä. Pitkä jono. Aika pitkä jono. No, kaikki tänne länteen päin.
5-60 pitää kello ei useimmin. Usein näitä menee. Onko se jäänyt tässä pois pysäkillä kanssa? Mä oon välin, oon mä tässä kanssa jäänyt pois. Sä kävelet tosta tonne. Joo, oon mä tonne kävellyt. Mitenkään tässä pääsee toiseen puoleen, kun on tässä tää siltatyö? Siltatyö. Täällä on, tässä on taivin kone. Oh. Seuraava on se liikuntamylly. Liikuntamylly pysäkki. Kyllä hyvä, kun tässä menee suoraan pysäkkiin, suoraan ovelle. Tää on kyllä kätevä, tää on kyllä kätevä. 26 asteen lämmit. Menee hellerajan yli. Niinku Aapandiaskin on ihan hirveen kuuma. Kuuma tää on. No ei tääkään matka kauhean pitkä. Ei oo, tää ei oo kyllä pitkä matka. Ei tääkään kauhean pitkä. Ei ole tässä vielä, eikä... Jäädään siellä... Jäädään päätterillä. Jäädään pääte pysäkillä.
AS562. Siellä oli toinen bussi, 562. Lentokenttäbussi. 562. Voisi painaa. Mä painan. Niin jo. Täällä on se Radejokeri, jos me halutaan mennä katsomaan. Ai niin, se on 15-18. Täällä väli se on täällä. Ei on... Eiku tuo se on? Ei oo. Siellä. Ei oo siellä vähän vielä tehdä rempaa, mut se pitäis olla se tuo. Ja me ehkä huomenna kattoo koulun jälkeen. Kato, siinä on 550. Kiva, kun me 550. Ali, ulos. Mä lähden asentaa. Tämä ei ole mitään, että lähtee. Mä en pysty käyntiin. Ei, se on ikinä. Mun veisi. Saa. Siis, ei betray. Ja näks tuot? Ei me niin kiire oo. Ei me niin kiire oo. Ei oo. Mitäs me tehdään lipun kanssa? Ostaks mä oman ja ostaks sä oman voi? Mitä me tehdään? Tai me katon, sä voit ottaa vaikka oman mun viehäjen kuulikon. Voidaan taas mennä vaikka sisään. Mennään siihen.